No niin, sit tulee vielä Intersiuna. Onks tää nyt 954? Se sitten tulee. Me ollaan tää sen Inva-osastolla nytten ja sit kun se tulee, niin tää juna lähtee. Joku veti vessan. Veikko, siihen tulee Veikko toi IC954. Joo. Hyvä kun tiesit. Ja se menee Helsinkiin. Vähän se päällä tärisee. Matkan päässä, koska se kulkee vielä 130. Juu. Tää on ihan tunnelmallinen juna, tää Pendolino. Me kuvataan ja me näin poispäin. Me kuvataan ja videoidaan ja sinne me tiedetään aika paljon. Tää on SM3. Tää malli vai? Se on muuten oikein, kerran mä näin tosi harvinaisen, se oli se Fiat Ferroviarian valmistaja. No se on joku tosi vanha, mutta tää on nyt tää Alsto, mitä ranskalainen. Okay. Ranskalainen juna tää lopulta oli. Junissa on veturina sellainen kuin SL2 ja sitten toisessa päässä on EDO, eli Edo. Se on veturi, missä ei ole moottoria, se on niin vaunu. Tää niin kuin pendoli on sun kaksi kerroksia. Ja se voi niinku ajaa, mutta se ei moottori. Joo. Eli se ohjaa sitä vettä. Joo. Okay. Ja sit siinä on matkustus jotain. Sellaista. Tää on tällaiset näkymät. Muuten ovia ei enää pysty avaamaan. Tää on just ja just lähössä. Sellainen. Sellainen kapistus tää Pendolino. Tää on ihan just lähössä, ei enää ovissakaan toi valo enää pala, niin se on merkki siitä, että no nyt lähti. Nyt lähti. Ja sieltä tuli tää toinen juna, tää IC954. Ja me lähetään. Todella mukavaa kyydittelyä Pendolinolla. Ei mitään ongelmaa. Hitto mikä kiihdytys. Mun näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, tällaisissa mukavissa tunnelmissa, hei hei. Tällainen junamatka taas me tehdään.